Aloitat sillä, että tuut kylkimakuulle. Meet täysin kylkimakuulle, jalat suorana, luntat päällekkäin. Ja sitten sä lähdet viemään päällimmäistä jalkaa suorana taakse, kunnes polvi menee koppuun ja sä tulet istumaan. Nyt jos saattoi itsestään tulla venytystä tänne etureiden seudulle. Ja vähän riippuu, että mikä etureiden osa sulla on kireä, niin siellä saattaa tuntua venytys. Ei saa tuntua pahalta polvessa. Sä lähdet jännittää pakaraa, lantio nousee, kalvoihin tuli liukumista ja sit sä palautat. Jännitä pakara, lantio nousee ja palautat. Alajalan pakara pysyy koko ajan lattiassa, jännität ylempää pakaraa. Lantio nousee, lonkka ojentuu. Mut sä et mene notko selälle tänne näin, eiks vaan? Silloin lonkka on koukussa ja sä menetät kaiken hyödyn.